Kello on 6:15 ja sehän olisi talon pystytyshommia. Oli tehnyt eilen joku kuvannut sen lastauslaiturin noston ja tehnyt tommosen miniatyyri mallisen niinkö se jollain pienoismalleilla tehty videon, niin ihan hienoja nuo on. No lähdetäpä kattoo minkälainen katonnosto siellä on ja talon pystytys yleensä. Ja vanhuksella lähdetään. Kyllä on taas siinä ja siinä, että saa nostettua katoon. Meinaa olla vähän mäskistä. Vähän purskahti tuolta, kun laittoi jalan. Ja sutii vähän, kun ajoit. Eihän tuo onneksi painanut 8 tonnia, vähän yli 8200. Kyllä me tällä puolella se justiinsa saadaan vissiin paikalle. Nyt äijät rupeaa rakentaa seinä. Alkaa olla seinä paikallaan. Siinä se katto roikkuu tuon multa kasaan varassa. Katto alkaa olla paikallaan ja eipä siinä muuta oo. Kellokkaan jo vasta kuin 10. Joo. Huomenna onkin sitten, tämä on 4 pisteestä, niin huomenna olisi 8 pisteestä. Eli tarvis varmaan pikkusen enemmän vielä liinoja. Riippuu vähän miten niillä on ne pisteet, nostopisteet. Eli nuinko on nuo ketjut liukulla. Nuo 7,5 tonnin ketjut. Niin se on 0,8 kertaisesti tai jotain semmoista. Yksi ketju kestää 4,2 tonnia. Tuolla lailla. Niin, onneksi tuo katto ei painanut 8,2 tonnia, niin ei jäänyt kyllä varaa tuohon koneeseenkaan kovin paljon, mutta hyvä, että saatiin ylös. Ketju tonne piti tarkastaa, kun toista ketjusta ainakin on mennyt lappu hukkaan ja toiset on mennyt vanhaksi. Katsotaanpa niin. Niin, siinä olisi taas ketjut katsottu. Nämähän olikin 10-luokan ketjut, niin niillä keräsi nostaa 9,5 tonnia alle 45 asteen. Eli äskeisellä työmaalla ei ollut mitään hätää, kun se oli sillä liukuvana laitettu. Sitten vielä nuo isot ketjut. Nämä on 10 tonni suorana. Siellä ehditään purkaa toinen painokuorma ja sitten kotiin.
rupesin tätä Zetneniä purkaa, niin kyllä täällä on aika moni noita muovisuojien pulttipaikka just nuo niin poikki. Mutta otetaanhan nuo katteet nyt ainakin pois tuosta ja katsotaan tuota etupäätä, että mitä sille voidaan tehdä yleissäkin. Niinkö tämmösiä, että täältä puuttuu tuo kiinnike. Niin tehdään tuohon rauta ja laitetaan vähän liimaa ja sitten se kiinnike siihen. Nui, mutta täällä puuttuu nui iso pala. Sille nyt ei varmaan voi mitään. Se on tämmönen pala ja tässä on tämä puuttuu täältä kokonaan. Joo, mutta tästä tämä laitetaan kiinni ja tuo palanen tuonne väliin. Tuonne. Joo. Tää kaivaa täältä tuossahan on tommonen kuluma, niin tämmösellä niin saadaan tuonne kulumaan painettua just tuo. No niin, nämä rupias ole korjattuna. Kaikki mitä nyt on tässä nähnyt, kaikki nämä on korjattu. Tähän tulee se vinyyli päälle. En tiedä mitä näille tehdään. Nämä pitäisi jotenkin saada tasoitettua ja maalia päälle. Näitähän voidaan lämmittää ja koittaa vähän tasoitella. Ehkä vähän laittaa muovia tuohon. Ui, tuoltakin on vissiin alaakin. No, ne nyt on kumminkin nuo vähän niinkö. Niin ja näin. Ja nythän meillä on siinä aika riisuttu malli, niin tuo etupää on kyllä aivan hirviä. Ja on aivan saatanan vino. Hirviä rako tuolla. Se on vähän niinkö poikki saata. Voi vittu, joo se ei oo iskaritrikki, vaan se on tuo tuolta sisältä. Kyllä sen näkeekö jo etulukasuoja, niin tää on ihan täynnä tämmöstä paskaa. Tai joo, otetaanpa nyt ainakin rengas pois ja katsotaan ehtiikö tänään muuta. No niin, sit on tanko irti, mutta tuo on kyllä pakko putsata jollain teräsharjalla ja saisi tuon mutteri auki, tai mutterit. Sehän lähti käsiin. Kyllä se kannattaa aina putsata nämä kunnolla. No ei niitä täälläkään ole kuin tämmöiset normaalit satana pyörälaakerit. Täällä ei ole edes laakereita. Mutta kun ruostetta ja paska. No niin, siinä on etupää. Nui helveti vinosa. Alalaakereita ei ollut ollenkaan. Olisiko mulla tuommoinen etupää tuolla jossain? Menin tosiaan nakkaan roskisen yhden etupään, mutta kävisköhän tuohon tuo Kymko, eikö siis Soliferi etupää? Onhan minulla täällä tänne raapo. Sehän kyllä näyttäisi, että tuolla on samanlaiset pultit ja kaikki. Pumputhan nyt voidaan ottaa sitä vanhasta. Tai jos tuo vaan tuo T-pala passaa. Perkele, tässähän se oli se oikeanlainen starttinappi. Mutta tässä nyt on tämä vaan rikki, mutta senhän voisi vaihtaa sitten tuosta. Tässä on melko paljon semmosia osia ja katteita, mitä ei siinä toisessa Soliferissa kyllä ole. Hirviä homma purkaa ja löytyy ihan ihmeellisiä juttuja. Ja joo, me voidaan ottaa tuo etupää tuosta irti. Näyttää kyllä ainakin ne kaikki jarruosat ja nämä, että pitää varmaan vaihtaa nuo pumput tuosta. Eli tuo nappi olisi oikein ja sittenhän siinä ei toiminut se bensamittari, niin täällähän on siihen käyvä koho. Perhe.
Ja joo, olihan se tuo alalaakeri pikkusen paksumpaa ja isompaa kuin tuo ylä. Niin kuin pitääkin. Mä vaan mietin, että menisikö tämä. Aika löysältä tuntunut pumput, kun kokeilin. Painu ihan käsin tuonne. Että onko ne... Tuossahan nyt on pikkusen korkeampi se, koska se on 13 tuumainen rataas. Mutta menisikö se? En tiedä. Kellokin on jo 8, niin ei enää jaksa. Ei kyllä tälle päivään enää jaksa. Huomenna pitää olla taas 7 nosturilla. Siellä oli joku katon nosto 8 pisteestä. Joo. No. Tuo nyt saa taas jää. Saihan tässä aika paljon eteenpäin, kun